Poika menee tekemään työtä. Okei. Ei sinusta veneilijäksi. Mene ajamaan kaloja pyydykseen. Okei. Poika, sinä epäonnistuit. Mene viemään veroja. Okei. Ja niin Kullervo meni viemään veroja. Illemmalla kotiin tullessaan Kullervo näki naisen. Tule tänne. En tule. Oletko suurtakin sukua? En ole sukua suurta tai pientä, olen Kalervon tyttö. Sinä olet minun siskoni. Ja niin Kullervon sisko hyppäsi jokeen, koska hän ei kestänyt ajatusta, että Kullervo on hänen veli. Kotiin tultuaan Kullervo kertoi asiasta äidilleen. Hänen äiti kehotti häntä menemään häpeämään jonnekin. Mutta Kullervo lähti sittenkin sotaan. Itkettekö te, jos kuulette minun kuolleen? Kaikki muut paitsi Kullervon äiti sanoi ei. Kullervo, sinun perheesi on kuollut. Pitäisikö mennä katsomaan hautajaisia? Ei kiinnosta. Sitten kun Kullervo sai sodat sodittua, hän meni takaisin kotiin. Olen kotona taas. He ovat kaikki kuolleet. Minä tiin itsemurhan.